Huomenta päivää. Käsitelläänpäs terävyysaluetta sillain nopeasti pintapuolisesti. Terävyysalue siis, niin kuin nimikin sanoo, niin on alue, joka toistuu terävänä kuvassa. Ja kuvattaessa pitää nyt muistaa, että se on sitten syvyyssuunnassa, eli siis sieltä kameran suunnasta katsottuna, niin näin. Sillä ei ole väliä, että liikkuuko sivusuunnassa ylös tai alas, vaan ainoastaan tämä syvyyssuunta on nyt se ratkaiseva tässä. Ja mitkä siihen nyt sitten käytännössä vaikuttaa, niin ensimmäisenä tietysti on objektiivin aukko. Mitä suurempi se aukko on, niin sitä pienempi se terävyysalue on. Ja mitä pienempi aukko, sitä suurempi. Eli aukolla 2 esimerkiksi saadaan aika kapea terävyysalue, mutta aukolla 32 tulee sitten jo todella laaja. Ja sitten toinen, mikä siihen vaikuttaa, on objektiivin polttoväli. Laajakulmalinssillä terävyysaluetta tuppaa olla joskus ehkä liikaakin, kun sitten taas teleobjektiivilla sitä ei meinaa olla ollenkaan tarpeeksi. Tarkoittaa siis sitä, että 50 millisellä saa terävyysaluetta ihan kiitettävästi, mutta sitten joku 400-500 millinen, niin rupeaa olemaan vähän se terävyysalue siinä ja siinä paikassa. Sekin toki on ihan hyvä kyllä. Silleen. Ja kolmantena terävyysalueeseen vaikuttaa kuvausetäisyys. Mitä lähemmäksi kohdetta mennään, sitä kapeammaksi se terävyysalue muuttuu. Ja sitten taas kauempaa kuvattessa, niin tuntuu, että terävyyttä on ihan laidasta laitaa. Esimerkiksi jos kuvaa pienoismalleja tai jotain tämmöistä lähikuvasta rupeaa harrastamaan, niin sen huomaa, että se terävyysalue tulee hyvin nopeasti vastaan. Sitä aina tekisi mieli, että sitä olisi vähän enemmän, mutta sitä nyt ei vaan saa sitten, vaikka kuinka pistäisi pientä aukkoa sinne kehiin. Mutta tässä nämä näin tälläin nopeasti, hyvin nopeasti raapastuna on, että polttoväli, aukon koko ja kuvausetäisyys. Siinä on ne, jotka vaikuttaa kuvausetäisyyteen. Ei kuvausetäisyyteen, vaan siis terävyysalueeseen. Tulipa editoitavaa taas. Eipä tässä muuta tällä kertaa. Morjes!